Moikka! Ja pahoitteluni jo nytten, että en oo tehnyt videoita. Mä tein kyllä kisoissa videoita välipäivinä, mutta puhelin ei suostunut lähettää niitä tabletille, niin mä en saanut niitä lisättyä YouTubeen ja sit mä oon poistanut ne sen takia. Mutta lyhyesti voin kertoa mitä kuuluu ja kisoista myös sen verran, että tuli voitettua Niteroissa ykkössiä ja tuolla kirjahyllyssä on siitä pokaali. Mutta ei sen enempää, että jos te olette kattonut esim. Katsomosta lähetyksen tai telkkarista, niin tiedätte kyllä mistä on puhe tai kyse. Ja tosiaan asun nykyään yksin omassa kämpässä Tampereella ja opiskelen puusepäksi Hervannan ammattiopistossa tai oikeastaan ammattioppilaitoksessa. Ja siellä tulee oltua 8–4 viikolla maanantaista perjantaihin. Tai yleensä 4, poikkeuksellisesti voi olla lyhyempiäkin päiviä. Ja nyt sitten syysloman jälkeen niin lukujärjestys muuttui silleen, että maanantai ja tiistai on pajaa, eli me tehdään pajalla puutöitä, mitä on jäänyt kesken. Ja loppuviikko on teoriaa, eli kirjoitetaan asioita ylös ja pidetään kokeita ja niin edelleen. Ja asun siis yksiössä. Ja tässä on 32 vai 35,5 neliötä, et ihan sopiva mulle. Ja sitten on tullut seurusteltua nyt pariin otteeseen, mutta ne on mennyt kaikki huonosti. Ei tosin mun kannalta, vaan toisten kannalta ja parempi näin. Ja en mä nyt ihan yksin asu. Asuu mulla noin 2 palleroakin täällä. Ja sitten vapaa-aika tulee vietettyä useimmiten keskustassa tai kotona. Ja tänään sitten on ollut Keskustorilla kautta Koskikeskuksessa. Ja äsken sitten kun lähdin Koskarista, niin yllätys, keskustassa oli ilotulitus. Mulla ei ole hiukaan miksi oli muuta kuin että joku ruotsalaisten päivä olisi ollut tänään. Ja ne oli ihan helvetin hienoja ne ilotulitukset, että jos mä vaan saan, niin mä voin laittaa yhden videosta tänne. Mutta en takaa, että se tulee. Ja mitäs muuta. Niin mulla menee hyvin. Kavereita löytyy yllättävänkin paljon, että koulusta, omalta luokalta. Ja sitten Keskustorilla on tutustunut moneen uuteen kaveriin. Ja sukulaisten kanssa tulee vietettyä tosi vähän aikaa siinä mielessä, mitä mun oli tarkoitus. Ja jos hyvin käy, niin mä voisin lähteä vielä käymään tänään Enolla, kun serkut on siellä, täytyisi vaan soittaa sinne. Mutta joka tapauksessa niin mulla on kaikki, tai mulle kuuluu hyvää ja oon tyytyväinen koulunkäyntiin ja elämäntilanteeseen ja muuta vastaavaa. Ja tosiaan kisoista on ylpeä, että on voittanut edes yhden kilpailun. Ja lehtihaastattelu pitäisi tulla jossain vaiheessa, toivottavasti tämän vuoden puolella, niin koko kaudesta lyhyesti keskisuomalaiseen, mutta en takaa, että tulee, se vähän riippuu. Ja niin. Siinä se oikeastaan onkin. Et jos mun ei ole mikään pakko viettää kotona aikaa, niin mä en vietä. Että enemmän kylällä tai sitten tuolla Ylöjärvellä joskus.
sielläkin on niin kuin ihan perheen kautta yksi kaveri, jonka luona pitäisi käydä, ja sitten siellä asuu pari kisakaveria. Näin. Ja niin. Loppuilta nyt menee joko Enolla tai sitten kotona vaan telkkarin kattoessa ja muuten vaan aikaa viettämässä on kotona luultavastikin. Mutta joo, jos te ootte kattonut sen voittovideon, missä mä oon ollut, niin voitte kommentoida sinne alas, mitä mieltä olitte siitä. Ja osasitteko edes arvata sellaista? Mä en osannut niin kun arvata ollenkaan, että mä pääsen niin helvetin pitkälle siinä viikonloppuna. Mutta sitten taas toisaalta kun kisakaverit möhli sillä, että ne hätiköi lähtövaloissa, että otti punavalon, niin pääsin sitten finaaliin asti. Et se oli voittona ja sitten pitää olla ylpeä. Mutta katsoo nyt, koska seuraavan kerran teen videoita, että sen näkee sitten. Mutta tosiaan, kommentoikaa sinne alas. Ja jos tykkäsitte, tykätkää ja tilatkaa. Jos ette tykännyt, älkää kattoko uudestaan. Ja te voitte myös laittaa sinne alas, että minkälaisia videoita te haluatte multa. Että se on nyt ihan itse teidän päätettävissä. Mutta joo, mä rupeen nyt laittaa Marsoille ruokaa, vaihdan veden ja soitan Enolle näin. Pitäkää hauska viikolla. Moi moi!